sähköpumput sen kun käy pienemmäksi. Katsotaan tänään, mikä näistä on ja minkälaiseen käyttöön. Niin, morjesta. Aikaisemmalla videolla vertailtiin tämmöisiä kompakteja pumppuja ja sen jälkeen tulikin kysymyksiä, että entäs sitten nämä tämmöiset todelliset minipumput? Että näitä kun viitisi jo kanniskella mukanakin, niin onko näistä mihinkä? Ja mulla on tässä nyt Strike Plusalta, joka nyt yleisemmin tulee vastaan tuo tien päällä, niin 3 eri mallia. Katsotaan vähän, miten nämä eroavat toisistaan ja minkälaisen käyttöön näistä on. Ja tämä video on siis tehty kaupallisessa yhteistyössä Strike Plusan kanssa, eli videon kuvaustekstistä löytyy affiliate-linkit näihin tuotteisiin, ja sitten kun käytät alekoodia VELOGI, niin saat vielä hinnasta 5% pois. Jos lähdetään liikkeelle tästä tuotesarjan vanhimmasta ja pidemmän kapasiteetin pumpusta AS2, niin ensinnäkin jos ottaa tuosta tulitikkuaskin vertailun vuoksi, niin ei ole häävikoltaan. Akku 300 mAh, mikä tarkoittaa sitä, että tuohon maantiepyörän 28 milliseen renkaaseen, kun pyysin 5,5 baaria, niin kyllä se sen sinne pumppasi nollasta siis aikaa en mitannut, mutta olisiko joku pari minuuttia mennyt. Eli ei mikään kauhean nopea pumppu, mutta pystyy tekemään sen. Paketissa tulee siis käyttöohjekirja, latausjohto, USB-C ladattava laite siis. Sitten on tämmöinen silikonikuori tähän päälle laitettavaksi, joka käytännössä sinne saa olla kyllä aina. Ensinnäkin tietysti suojaa tätä laitetta, josta pudottaa johonkin kivelle tai näin, mutta myöskin suojaa sun näppiä palamasta, koska silloin kun tätä käyttää vähänkin pitempään, niin tämä kuumenee ihan tulikuumaksi tuo suulake tuossa. Sitten löytyy tämmöinen vesitiivis pussi, mihin tämä voi pistää. Sähkölaite kun on, niin voi suojata kuralta ja vedeltä. Ja sitten on myöskin varatiiviste tähän suulakkeeseen. Sehän kuluu, kun sitä käytetään ja pistää venttiiliä pois, niin ihan hyvä idea, että se ei ole kertakäyttöinen siinä mielessä, että ainakin on varaosa siihen. Ja sitten on tämmöinen messinkineula. Ja siinä piilee se juju, että tämä pumppuhan tällaisenaan käy prestaventtiiliin, mutta jos sulla on Schrader, niin sä joudut tekemään tämmöisen pikkujipon tälle. Eli aukasen tämän sulakkeen, kääntään tämän kumiosan nurjapäin ja laittaa tuon messinkipiikin tonne, jotta se sitten aukaisee se Schraderin venttiiliin. Ja nyt meillä on sitten Schrader-venttiiliin sopiva pumppu. Mutta toinen ei ole mitenkään semmoinen jokapäiväisen oloinen tehtävä, sitä paitsi toi hukkuu varmaan tuo neula aika helposti. Että jos sulla on niin kuin tarve pumpata välillä Schraderia ja välillä Prestaa, niin tämä mun mielestä ei ole kauhean kätevä juttu, mutta jompaa kumpaan, niin kyllä. Käyttökytkimiä tässä on yksi, joka toimii myös merkkivalona, eli kun pistää virrat siihen, se näyttää, että mikä on akuvaraustaso, punainen, keltainen, vihreä asteikolla, ja sitten kun tuplaklikkaa, niin se lähtee pumppaan tuollain vähän kiihdyttämällä tahtia. 100 PSI:hin asti tämä jaksaa pumpata, eli vähän vaille 7 baaria, eli ihan vanhanaikaisiin kapeisiin maantierenkaisiin, niin voi loppua kesken. Tuosta kapasiteetista vielä niin kokeilin myöskin tämmöisen 29 maasturirenkaaseen, 225 tuumaa leveeseen, niin 2 baaria pyysin, niin se kyllä sinne pumppasi ja jaksoja kerkesi tuolla akullisella tehdä, mutta ei kauheasti enempää, että 2 tollasta saman kuin maantierengasta, niin ei pysty täyttämään tällä akulla, mutta painoahan tällä ei ole kuin alta 100 grammaa, eli suunnilleen sama verta kuin tällä mun perinteisellä minipumpulla ja suunnilleen sama kuin tämmöinen CO2-pumppu, mikä mulla on, missä on säiliö sisällä, niin suunnilleen saman painon. Mutta sitten jos siirrytään seuraavan portaan pumppuun AS2 Prohon, niin tämä nyt ei kooltaa juurikaan eroa tuosta äskeisestä, mutta ominaisuuksiltaan jo aika lailla. Ensinnäkin tässä on 420 mAh akku ja tehokkaampi pumppu, eli se hyödyntää myöskin sen energiansa tehokkaammin. Tällä pumppaa tuommoisen maantierenkaan siihen 5,5 baariin. Ei ihan 3 kertaa, eli se 3. kerta jäi sen verran vajaaksi, että mä 2 kertaa pumppasin tyhjästä 5,5 baariin, niin se 3. jäi 5,3. Eli siinä tuli raja vastaan, mutta voi ajatella, että pyöreästi 3 maantierenkasta tai 3 tuommoista maasturirenkasta, niin saa täytettyä yhdellä latauksella. Tässä on myöskin painetason mittari, näyttää baarina tai PSI:nä 1 PSI tarkkuudella rengaspaineen, eli on jo paljon mukavampi niin kuin säätää rengaspaineita, kun tuo joutuu vähän niin kuin peukalotuntumalla menee tuossa vanhassa mallissa. Paino on 120 grammaa, eli 20 grammaa enemmän kuin tuossa äskeisessä, mutta toimintakyky ja kapasiteetti on huomattavasti parempi. Latausaika jäi sanomatta, toi äskeinen latautuu 20 minuutissa, mikä on kyllä mun mielestä tosi hyvin.
Jos ei se kapasiteetti ole kaksinen, niin nopeasti myöskin latautuu. Tämä latautuu puolessa tunnissa täyteen. Ja sitten taas saa 3 renkaallista täytettyä sen jälkeen 0 täyteen. Eli aikamoinen voimanpesä. Ja tämän pumpun mukana tulee tuon äsken mainittujen lisäksi ensinnäkin tämmöinen liitosletku. Eli tämän voi toki tökätä suoraan venttiiliin, jos niin haluaa ja voi. Mutta jos on esimerkiksi ahtaamassa paikassa, niin siihen tulee mukana tämmöinen liitosletku, jolla sen sitten saa niin kuin vähän mutkikkaampaan tai ahtaampaan paikkaan laitettua. Tämä sellaisenaan sopii raadariin ja sitten tämmöisellä adapterilla prestaan, niin kuin näissä nyt yleensä on ja oli niissä kompaktipumpuissakin. Ja tämä liitosletku muuten ratkaisee myöskin sen kuumenemisongelman siinä mielessä, että tämä nyt ei enää johda sitä lämpöä. Tämähän on siis metallikuorinen, erittäin vankanoloinen tämä pumppu. Jos sä käytät esimerkiksi tämmöisiä TPU-sisureita, jotka on siis muovia, niin jos siinä on se venttiilin kara myöskin muovia, niin ei sovi laittaa tätä pumppua niin kuin ilman tätä johtoa kiinni siihen, koska tämä lämmittää liikaa sitä, se sulaa se sun venttiilin kara. Mutta tämän letkun kanssa ei ole siinäkään mielessä ongelmia. Eli tuota äskeistä pumppua ei sovi TPU-sisurin kanssa käyttää. Ellei siihen osta tätä letkua, siihenkin pystyy erikseen ostamaan tämän liitosletkun, mutta standardina siinä ei tule toisin kuin tässä. Eli demotaan nyt ja pistetään tänne vähän lisää ilmaa. Täällä on joku 4 baaria, kohan täällä olisi. Eli ei siinä kauan nokkatuisi tämmöisessä täydennyspumppauksessa ja kyllä tämä siis nopeampi on huomattavasti kuin tämmöinen kompaktipumppu. Tällä kesti 3 minuuttia täyttää tuommoinen rengas, niin tällä se menee minuuttiin. Se oli sekunnilleen se minuutti, minkä valmistaja lupasi 0-100 siihen, eli 0-5,5 baariin, jonka jälkeen mä en sitten muita enää kellottanut, kun mä ajattelin, että valmistajan tietoihin voi aika hyvin luottaa. Eli tällä pumpulla pääsee 120 siihen 8,3 baaria tai jotain, kun tuolla pikopumpulla se oli se 100 siitä. Sitten jos otetaan vielä mallisarjan tämä 3. pumppu, joka on jo aika jytky, eli tämä on niin selvästi isompi kuin tuo äskeinen, vähän joka suhteessa, niin tämä painaa jo 200 grammaa. Eli tuplat siitä, mitä tuo pienin malli, ja puolet suunnilleen, mitä tämmöinen pumppu. Tämä oli joku 440 tai jotain sitä luokkaa. Eli tässä on paitsi isompi akku, 600 mAh, jonka lataus kestää jo tunnin, niin myöskin tehokkaampi pumppu verrattuna myöskin tuohon äskeiseen Pro-malliin. Eli jos sillä kesti tuo maantierengas täyttää sen minuutin, niin tällä se menee 40 sekunnissa. Ja sen akun kapasiteetin kasvun takia yhdistettynä tähän tehokkaampaan pumppuun, niin jos tuolla äskeisellä painoi sen renkaan 0-5,5 baariin 3 kertaa, niin tällä sen laittaa 6 kertaa. Eli suunnilleen tupla kapasiteetti. Pumpun mukana tulevat varusteet sun muut on ihan samat kuin tuossa äskeisessäkin. Ja jos kokeillaan tähän maastorenkaaseen tätä, niin vähän vaatii opettelua ilman liitosletkua tämän käyttö, koska vaatii aika lailla voimaa, että sen saa pidettyä tämän pumpun tuossa venttiilissä, kun se on vaan painamalla. Toisin kuin tuo letku, joka kierretään, niin sen kanssa paljon helpompi operoida, että suosittelen kyllä sitä. No miksi tämmöisellä pumpuilla ylipäätään tarvitsisi pumppailla eikä tämmöisellä perinteisellä? No ei siinä mitään. Tämähän käy aina ja toimii eikä tarvitse latailla eikä muuta. Mutta niin kuin CO2 verrattuna tämä alkaa olla jo mielenkiintoinen hukuttava vaihtoehto. Eli se juuri se ladattavuus, että vaikka sä oot jossain pitkässäkin reisussa ja sä joudut käyttämään sitä pumppua, että se akku meni, niin sulla yleensä on joku uuspilaturi sitten mukana kännyköitä ja sun muuta elektroniikkaa varten, niin sä saat sitten sen pumpukin ladattua, jos oot useamman päivän reisussa esimerkiksi. Toisin kuin ne CO2-patruunat, jotka sitten on kertakäyttöisiä. Ja jos ajatellaan tämmöistä isonkin kapasiteetin pumppua, niin kyllä se ison kapasiteetin CO2 painaa, tai joku 150 grammaa tämä iso patruuna, plus tähän se suuti, niin aletaan olla jo aika lähellä tätä 200 grammaa, mitä tämä isoin pumppu on. Eli kyllä nämä jossain tapauksessa alkaa olla ihan relevantti vaihtoehto. No mihinkä näitä eri malleja nyt olisi
järkevää käyttää, niin tämä pienimmäinen, mä ajattelisin tämän semmoisena hätävarapumppuna, että tämä on sulla taskussa tai jossain sitä varaa, että jos rengas menee, niin saat sen tällä uudestaan ajokuntoon ja pääset sitten kotiin latailemaan pumppuas. Tämä toinen onkin sitten jo vähän niin kuin vakavammin otettava siinä mielessä, että tällä pystyy jo painetasoja säätelemään ja muuta, ettei ole ihan sormituntumalla niin kuin tuolla pienemmällä ja tosiaan kapasiteettia jo huomattavasti enempi. Mutta niin on hintaakin. Tämä on jo melkein 100, toi oli jossain vähän päälle 70 toi pienin ja tämä isompi jytky sitten menee jo yli 100 hinnaltaan. Ja tätä mä ajattelisin, että jos sulla on niin kuin joku plussa-maasturi tai läski tai näin, niin sitten se melkein vaatii tämän, mutta maantiepyörällä hyvinkin menee tuolla AS2 Pro-mallilla. Mutta tämmöinen katsaus tähän tuotekategoriaan. Kiitos kun katselit ja nähdään taas. Moi moi! Se lopullinen totuushan selviää sitten vasta ajan kanssa, että kuinka hyvin nämä oikeasti niin kuin toimii ja pelaa, kun lähtee tulemaan käyttötuntia ja niin edespäin. Vuoden takuu näille tuotteille on, mutta jos sulla on kokemuksia tämän sortin vehkeistä, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin, koska olisi arvokasta tietää, miten nämä pelaa pitkässä juoksussa.